Moi kaikki ja tervetuloa seuraamaan videota, jossa meidän koira Maxi maistelee erilaisia ruokia. Me ollaan nyt täällä meidän mökillä. Siellä on järvi ja täällä hieman ukkostaa. Maxi on vähän peloissaan. Ja mä oon ottanut tänne tosiaankin mukaan kaikkia ruokia, mitä Maxi saa maistella. Ja oon katsonut netistä, että kaikki näistä on semmosia, mitä koiralle saa antaa. Eli mikään näistä ei oo myrkyllistä tai epäsopivaa koiralle. Ellei se nettisivu sitten valehtele. Toivottavasti ei. Ja semmonen ilmoitusluontoinen asia vielä tähän alkuun. Nimittäin tää video tulee varmaankin torstain YouTubeen. Niin huomenna perjantaina mulla on meet and greet Porin raviradalla. Kello 12-14 Porin raviradalla on tosiaankin tämmönen horse show -tapahtuma ja siellä on huomenna estekilpailut ja mä oon siellä sitten pitämässä meet and greet-yön. Jos asutte jossain lähettyvillä, niin tulkaa ihmeessä paikan päälle. Liput tähän tapahtumaan on myynnissä Ticketmasterista tai sitten niitä saa ostettua sieltä portilta. Ja alle 17-vuotiaalta muistaakseni se maksaa 10 euroa. Jee, pallori. Okei, Maxi jäi tonne ulos nytten. Mä nopeasti keitän itselleni spagettia, koska mulla on vähän nälkä. Ja sitten laitetaan Maxille herkkulautanen. Eli tosiaankin laitetaan vähän pieniä palasia. Tässä on mansikkaa ja kirsikkaa, mutta täytyy näistä ottaa kirsikosta se kivi tietysti pois. Sitten omenaa ja omenasta ei siemeniä. Ja kaikki tämmöistä, mitä Maxi saa maistella. Tykkääköhän se vesimeloonista? Jos ei, niin mä ainakin syön itse. Mansikkoita. Ja laitetaan ihan pieniä palasia, koska mä en tiedä, että Maxi tykkää syödä helpommin, niin jos on ihan pieniä palasia. No. Sieltä pois kivi. Näistä Maxi varmasti tykkää. Pensasmustikoista. Siis ootteko tosissanne? Tuolla ulkona jyrisee ukkonen. Ihan oikeesti, koska Maxi kun Maxi pelkää, niin se ei suostu syömään mitään. Siis kun Maxi pelottaa, niin se ei koske edes mihinkään kinkkuun tai muuhun. Joo, ukkonen jyrisee ihan rauhassa. Kattokaa kuka tuli! Moi! Mä oon Maksukka ja mä saan tänään ehtoja! Mä oon täällä Maxi tämmösiä ihan... Ei! Siihen! Paikka! Odota! Odota! Tämmönen koi... Annen! Joo, Maxi, anteeksi! Odota! Rauhoitu! Aika hyviä. Mitä on lisää? Haluatko toisen? Ei täytetä näille masuumaksi. Okei. Okay. Apua! Voi nyt vitsi, kun kaikki täällä kaatuilee. Tässä näette Maxin herkkuja. Ja nyt Maxi, sä pääset maistelemaan niitä. Okei. Okay. Lähdetään ensin tutulle ja turvallisella, nimittäin juustolla. Juusto! Nom. Ei, odota. Paikka. Istu siinä, kato. Istuskelet ja kattelet. Se on aika hyvä. Juusto on siis Maxin lempijuttu. Maxi... Oi anteeksi! Missä minä? Ei tarvi... Noniin. Pistakas sinne. En missä minä juusto. Mulla on kädet ihan kuolassa. Ja pitää olla tosiaankin laktoositonta. Kaikki. Koska koirilla on yleensä laktoosintolerassi. Lokit. Voitteko te nyt olla hiljaa, kun mä yritän kuvata? Tässä on mustikka. Pensasmustikka. Maxi tykkää metsänmustikoista. Se itse käy syömässä niitä sieltä puskista. Mä katsotaan, tykkääkö se tämmöistä. Mitä se on? Se on pensasmustikka. En minä halua tuon Maxi. Tää on mustikka. Oi, se oli sen. Se oli sen. Maxi, hienosti. Otatko toisen mustikan? Okei. Se oli hyvä. Maxi tykkää mustikoista. Nom. Mustikat on nannaa. Sitten lähtee seuraava, jota Maxi ei ole ikinä ennen maistanut varmaankaan. Nimittäin omenanpala. No, mitä se on? Ei ollut hyvää. Tästä sit, tässä oli omenaa, mutta sä et hirveästi tykännyt omenasta. Joo, hyvin. En syö. En tykännyt tästä. On kyllä kaunit järvimaisemat. Joo. Siellä on vokkeja. Ei Maxi, ei hypätä alas. Noniin. Joo, ei tarvi enää. Odota. Sitten tulee seuraavaksi tonnikalaa. Tonnikala on varmaan, että tykkää hei, siitä. Hei jotain lihaa. Minä en ole mikään kasvissyöjä. Tänne se. Mitä? Mikä ääni? Vähän ukkonen jyrisee jossain kaukana. Maxi pelkää ukkosta.
Mun piti kuvata jo aikaisemmin tänään, mut kun jyrisi ukkonen, niin Maksi tärisi ja pelkäs. Okei, tonnikala on Namskista. Seuraavaksi tonnikala oli hyvää, niin kokeillaan vesimeloonia. Mitä sitä? Hei, Maksi, come on! Älä yritä! Ihan kamala, en syö! Syö itse! Okei, omena ja vesimeloni, ne ei ollut hyviä. Mut tää on kelpaa, juustoa. Juusto on nannaa. Onko juusto niin hyvää? Juusto on ollut parasta. Okei, seuraavaksi testataan kirsikkaa. Kirsikka on vähän niinku ehkä samanlainen koostumus kuin mustikka. Maksi! Kuulitteko ton? Ukkonen jyrisi. Tästä videosta tulee ehkä maailman huonoin. Oikeesti. Sori, vessatauko. Maksi. Mitä? Mä olen täällä. Tule tää. Okei. Moikka. Okei. Mitä me nyt vielä maistellaan? Joo, Maksi, mä tiedän. Täällä on sulle herkkuja. Annetaan siitä tämmönen yksi. Maksi, sun kuolat valuu mun jalalle. Sitten voisin antaa sille tästä vähän mansikkaa. Mansikka. Hyi hit. Sä et voi olla mansikas tollain. En. Maksi, mä suutun sulle. Tykkääks sä nuudelista? Katsotaan. Kyllä mä uskon, että nuudelista pitäis tykätä. Hyi, en syö. Hei, sä aina tykkää syödä kaikkea tämmöstä. Entäs kiivi? Maksi. Mitä hyi hitsi? Joo, hyi. Mitä sä niinku haluut? Haluatko tätä tonnikala, joo. Eikö se oo tonnikala? Anna sitä. Maksi sanoi, että mä en oo mikään kasvissyöjä. Mä syön koirannameja, mä syön kinkkua, mä syön juustoa, mä syön tonnikalaa, mut minä en mitään marjoja syö, paitsi mustikoita. Mitä se... Hei, are you kidding me? Ei sitten, tiedättekö mitä mä teen nyt? Mä oon sille hunajaa. Oho! Mitäs tää? Tuoksuu vähän oudolta. En halua maistaa. En. Joo. No, hei, tässä sen on pakko tykätä. Tää on siis koiran. Joo, tää on hyvä. Tai siis nami juttu. No. Noniin. Maksi sanoi, että Maksi on lihansyöjä. Maksi sanoi... Nimenomaan, minä syön lihaa. Minä en mitään salattia, popsi. Noniin, tänne se, tänne! Maksi sanoi, että mä en ole mikään kasvissyöjä. Sinä olet hassu! Älä nyt viitti! Minä en ole hassu, minä olen söpö! Mä oon just pahoillani. Tää video on nyt tosi tylsä, koska Maksi tykkää selkeästi pelkästään näistä sen omista herkuista. Maksi sanoi, että minä en syö pupuruokaa. Meillä on vielä yksi juttu, mitä me ollaan testattu. Nimittäin siis maustamatonta jogurttia ja laktoositonta. Tietysti mä haen puhtaan lusikan, koska jos Maksi ei syö tätä, niin mä syön itse. Okei. Tässä on maustamatonta jogurttia. Hetki pieni. Mitä tämä? Oi, hyvä! No, tykkääksä siitä? Hei, Maksi. Tää on vähän litkua. Tämähän on melkein kuin jäätelö, jos olisi niin kuin ojetta, kun tää on niin siis hyvä tälleen lämpimänä kesäpäivänä. Tästä on hyvän pikkukuvan. Nami. Siin. Hei muuten, ei vitsi, mä oon tyhmä. Niin onkin. Tää menee koko purkki nyt roskikseen, koska tää oli Maksin suusta lusikka. Sitten mä otin sillä lisää tuolta vitsin jogurttipurkista. Mä voin olla tänään tiskikone, ei yhtään haittaa. No. Mutta jota... Kiva finni. Mutta jotta video ei olisi nyt ihan niin tylsä, niin mä ajattelin, että mä voisin esitellä teille tän meidän möksään ihan pikaisesti. Mä siis oikeesti ajattelin, että Maksi olisi syönyt paljon enemmän, koska joskus se veti vahingossa mun mansikkahillot kotona. Joskus kauan aikaa sitten. Ja nyt ei kellonut normi mansikka. Mut en tiedä. Ehkä sille vaan ollut tarpeeksi kuva nälkä. Eli tosiaankin tästä tullaan meidän mökillä. Tuosta kävellään tuolta noin. Ja tässä on järvimaisemat, tuolla on meidän vene, jonka mä itseasiassa pesin just viime viikolla. Ja ai niin, muistin yhden jutun. Toi kommenttikenttä on varmaan täyttynyt miljoonasta kommentista, että milloin jatkuu salaisuuksien ratsusleiri. Niin sanoin tämän videon alussa, että se jatkuu ensi viikolla. Nyt niitä kommentteja on varmaan miljoona. No ei nyt ihan. Mutta siis,
salaisuuksien ratsastusleiri. Mennään sen koko ajan sanoa unelmien ratsastusleiri. Siis salaisuuksien ratsastusleiri jatkuu ensi viikolla. Tällä viikolla mä en ole kerran sitä kuvaamaan, koska tuossa oli juhannus ja mä olin koko juhannuksen täällä mökillä. Ja nyt on huomenna sitten miten kriitti siellä Porin raviradalla. Ja sitten pitää valmistella ja kaikkea. Niin ei ole kerran sitä kuvaamaan. Sen takia mä kuvaankin tämmöisen vähän erilaisen videon. Mutta tässä kun mökkiin tullaan, niin siinä on ovi mökseen. Voisin näyttää tän. No itse asiassa mennään tänne terassille ensin. Täällä. Tässä ei ole tosiaankin kaiteita vielä, koska tähän rakennetaan katos. Niin nyt tässä ei ole mitään kaiteita vielä. Ja tosta pääsee uimaan. Jee. Ja tuolla ylhäällä siellä on linnunpesä. Jonkun pääskysen pesätyyliin. Siellä ylhäällä näkyy. Yes. Yes, hyvä venny. Mut sit mennään mökkiin sisälle. Ja sitten näyttää täältä. Tässä on tää tupa, joka on nyt hieman sotkuinen, kuten ehkä näette. Mutta sille ei voi mitään. Elämässä tulee joskus sotkua. Aina ei voi olla putipuhdasta. Ja sitten tässä on oikealla pieni keittiö. Ja siellä on nyt toi omena, missä mä leikkasin Maxille paloja. Tästä maisemat. Ja sitten päästään yläkertaan, tai vintille ehkä enemmänkin, tästä tikkoita pitkin. Pimeää. Okei, tää näyttää täältä, tossa on nytten, mä nukuin tossa, niin vähän sotkuden. Mä en ole jaksanut täällä mitään siivota tätä videoa varten, koska mun mielestä on hyvä, että joskus näytetään täällä somessakin semmoista aitoa elämän jälkeä. Aina ei voi olla ihan putipuhdasta ja tip-top. Ja joo, tossa on toinen pää. Sitten on telkkari. Ja tuolla on sitten myös pari sänkyä. Sitten mennään takaisin ulos. Näin, Maxi täällä odottelee. Siis se lähettää koko ajan. Sillä on varmaan aika kuuma. Sitten tässä on tämmönen vierasmökki. Ja grilli tässä sateensuojassa. Siellä on pari sänkyä. Sitten tässä on tämmönen ihana sohva. Pöytä. Ja sitten mennään täältä toiselle puolelle mökkiä. Ja täällä on sitten sauna. Ja tässä taas... Mikä sä olet? Kiva, mutta tosiaan sauna. Siellä on sauna. Mut joo, sitten tässä on tää vessa kautta varasto. Ja varasto iristä on pyörää. On noin kajakkeja. Nojaan, niin sitten kumivene ja näin. Ja sitten on tää vessa. Et joo, tämmönen pikku mökki meillä on. Ei mikään ihme huvila, mutta mun mielestä mökin kuuluu olla tämmönen niinku luonnonläheinen. Tuollakin on linnunpesä. Mut hei, kiitos kun te katsotte tän videon. Ja me nähdään sitten ehkä huomenna sun kanssa Porin raviradalla. Maxi ei tule mukaan. Maxi on hengessä mukana. Joten nyt vaan kiitos kun katsoitte videon ja me nähdään sitten ensi videon parissa, joka on salaisuuksien ratsastusleiri osa 3. Moikka! Sanoksi Maxi moi? Näyttää peppua teille.